Eli moi kaikki ihmiset. Ja Hanna, sillä ei ollut kauheasti aikaa kuvata tänne mitään videota. Niin se pyysi, että voisit mä jotain kuvaa mun videota mun tallipäivästä. Ja se ei halunnut, että mä kuvaisin ratsastusta. Tai no, ei se mitenkään se kieltänyt, mutta mulla ei ole pään tuntia, niin joten mä en kuvaa ratsastusta. Mutta se pyysi mua kuitenkin kuvaamaan jotain, koska sillä ei ollut itsellään aikaa. Ja mä ajattelin sitten kuvata tämän päivän videon tässä, ja joo, mä oon siis Jemina, ja joo. Nyt mennään siis tänne Lilian tallille. Eli niin jos näette, niin mulla olisi kypärä päässä. Ja ponnari, joo. Niin nyt mennään. Sonja pyysi mua hakea kävylle suitset. Ja mä nyt haen kävylle suitset. Mä haen ne nyt tältä varustehuoneesta. Oho, kuinka monen satulat on käytössä? Kello on kuitenkin vasta 7. Miten täällä on näin paljon käytetty? Nyt mä tulin hakemaan niitä kävyn suitsia. Siis, oh my god, kuinka paljon täällä on käytetty niitä satuloita, vaikka kello on vasta 7. Mut ihan sama. Siis mä alkoi ihmetyttää semmonen, että minkä takia Sonja pyysi mua hakemaan vaan suitset, eikä sä tulla vaikka sen suitsit ja sulla on kumpikin tässä. Ja yleensä se Sonja pistää aina ensin sapulon ennen suitsia. No on taas se jotkut varusteet. No, ehkä mä otan vaan ekana tän satulan mukaan. Ja sitten vien Sonjalle noin suitset, koska ei se ole muutenkaan pistää näitä suitsia ennen tätä satulaa. En mä usko, että Sonja haittaa, että mä otan tämän satulankin. Vissit, kun tää satula on muuten märkä. Tää on varmaan pesty. Minä olisin mitä hajumissa kävin satulaa. Siis mä harjoitin kävin jo joku ikuisuus sitten ja mä en vaan löytänyt sen satulaa. Se on kadonnut ja toissa muuten ne suitset. Mä jätin kävin vaan noin suitsi siis tonne varustehuoneeseen, jätin sen satulaan ja tää satula on aika märkä, niin mä luulisin, että joku oli pesemässä tätä satulaa. No se on hyvin mahdollista, mutta voitko antaa mulle ton satulan hakeessa tänne suitset? Joo, tietysti. Ole hyvä. Kiitti. Mä haen nyt tosta siis noi suitset. Ja mulla alkaa olla jo pikkuhiljaa nälkää. Mutta siis sitten kun mä annan noi suitset Sonjalle, niin mä siivoon ton ponipihaton. Ja sitten kun mä siivon ponipihaton, niin mä menen varmaan tonne kahvioon. Katso, se on itse asiassa Sonjan tuntia. Mutta joka tapauksessa nyt mä otan noin suitset. Sonja, täällä on nää suitset. Aa, kiitti, mä kiristän just sitä satulaa myötä. Sori, kun mä kysyn, mutta saat nyt kysyä, että miten se on kestänyt niin kauan yhden satulavion kiinnoitussa? Ei kun kävi koko ajan liikku, kun mä yritin pistetä satulaa. Aa, no ei mitään. Mä jätän nää suitset nyt tuohon, niin sit kun sä oot saanut satulaa kiristettyä, niin se on jotain. Okei, kiitti. No niin, sitten vaan haetaan kottarit. Miten vähän ponit on lantailu, koska yleensä se on paljon enemmän, jos ajatellaan kuitenkin sitä, että täällä on 4 ponia. Toinen 2 varsaa. Toinen kaka tonne. Nythän tää on ihan siisti, sit vaan mennään. Nyt vaan mennään. Missä käy vaiheessa Sonjan tuntia? No mut mennään kahvioon. Ah, kiva, se on just noussut selkään tuolla jakkaralla. Moi. Ah, moikka Ella. Säkin täytyy tulla kahviossa. Juu. No miten sä oot ostanut tai niinku syöt? Mansikan mä ostin. Okei. Hei, mitä saisi olla? Mä ostaisin pirtelön ja kakkupalan. Ja jos niitä keksejä vielä on, niin yksi sellainen keksi. Ja sitten ananas. Okei, no se teki sitten
12 euroa. Sijoita sä rahat. Vitsitkö toi tyyppi on mukava? Nää näyttää niin hyviltä. Miten hyvää? Heippa. Moikka. Nyt mä oon syönyt kaikki muut pois sisäpiirtille. Nyt mä siis vaan katson tätä Sonjan tuntia ja juon tätä mun ihanaa piirtelyä. Siis todellakin jäst, kun on niin hyvä makusta. Mut nyt katsotaan tuntia. Hyvä Sonja, se rastasta todella hienosti. Hyvä pysähdys. Hieno spinne. Ja siitä hieno juoksu. Nyt sen voit lähteä. Okei. Eli nyt Sonjan tunti loppuu, joten mä lähden täältä pois. Ja jos te ihmettelette näin jotain, että missä mä koko ajan katson Sonjaa, niin Sonja on siis mun paras kaveri tältä tallilta. Ja me tavallaan niin sovittiin, että me mennään samaa matkaa niin kuin pois tältä, niin mä oon sitä. Ja tää oli aika lyhyt video, mutta joo, moikka! Tää video ei tietenkään loppuun, mutta mä vien tämän piirtelen pois. Sonja, mitä sä oot siinä? Missä käpy on? Yksi toinen tyyppi Alma ei suoraan kävin selkään, niin en tarvinnut niinku viedä sitä pois. Okei, okay. No lähetääks nyt? Juu, ja kuvaatko sä muuten jotain videota? Joo, mä kuvaan. Okei, okay, kiva. Vitsis, kun oli kiva päivä. No joo.